Hello, my name is Johannes Malkamäki, and today we are going to find out how sheep react to cars. Se otti kortin. Okei, no niin. Hyvä valinta, patakuolema. Käytetään siis sitä. Eikö toista korttia? Se otti yhden kortin kanssa. Makupappa. Sekö kortti? Ihan mikä tahansa valinta, onko se hyvä? Ei ollut hyvä. Onko se? Ota mitäkin kortti sitten. Okei, hyvä valinta. Näytetään taas patakuolema. Tehdään sillä lailla. Oletteko te aikaisemmin nähnyt kortit? Ai säkin haluat nähdä. Joo, tulkaa vaan kattoo. Eli täällä ei ollut nyt patakolmana. Ei ollut kumpikaan näistä, mutta älkää peljätkö pienet ystäväiseni. Nimittäin nyt se tulee pakottakin. Se on siinä se kortti. Noin, älä siellä sun sormeesi. Noniin, kattokaa tarkkaan. Joo, sun kortti patakolme, sä varmistat, että se on juuri se. Noin, ja pistetään sulle keskelle näin. Älä ota vielä sitä. Noin, ja nyt kato, mä napsautan sortin. Kato. Älä kato mua silmiin, vaan kato tänne. Sä oot oikeestaan, tää kaveri on skarppi. Se on nimittäin pakan. Kyllä. Ei mun kengännauhat. Kaikki syödään. Tää on mahtava tää yksi tässä.